atoimei, nikkei, friikkei. Mä en semmos kikkaa, MC Rudolf on liikkeen. Joten kannattaa varoa, kun se tulee niin joku käärme. Jos mä näen jotkut sääret, niin tää MC sanoo ääneen. Onpa siinä sääret. Ihan sama. MC Rudolf ei lähes päästet. Ihan mitä vaan tulee, se tulee mun kupolis. Ei se näytä sille, että joku sun humivene upotti. Mut nyt sä nauroit. Sun pitää laittaa päähän lisää sinne tököttiin, koska toi tupe lähtee roikkuun, kun äijä lähtee roikkuun. Äläkä tuu koskaan, mä oon vaan pieni poikku. Lapsen suus tulee totuus. Siihen on parempi tottuu. MC Rudolf, haluatko joku semmosen naisopuksen? Mä voin kirjoittaa ja kerro miten toimitaan. Niin pääsin itsellensä tai missuin vähän poimimaan. Koska mulla on tieto ja taito, aito, niin meininki ei oo mikään laiton. Ja miten sä puhut, että sä hyökkäät joku Amerikkaa? Mulla on sulle 3 sanaa, USA, ja muuten sä tästä saat. Oot sä mukana vai vastaan? Kyllä sä tiedät, että tää on aika tukalaa paskaa. Mä laitan sut selkä seinää vasten, nenä sun nenää vasten. Mä sanon kato mua, jos sulla on tärkeät sun lapset. Sä et tuu sanoa ikijälkiläisiä, koska mä oon pähkinän särkiä. Ja tiedät särreet, tää lähtee järkiä pois päästä. MC Rudolf on ihan ding dong, King Kong, Donkey Kong ja Ping Pong. Kaikkea sitä ja vielä enemmän. Sä et halua mua menettää. MC Rudolf ja perset on levällään. Ja vehkeet ja vermeet. Kyllä sä tiedät, että se on niinku Raimo Helminen vois sanoa helmeä, in the place to be. Vaikka tää ei oo mikään TPS. MC Rudolf, tässä on pari CP tässä. Halusko joku näitä keharit tukee? Antakaa rahaa, niin meidät lupattiin lähde kouluun opettelee lukee. Sen takia räppätään muistista. Kun ei osata räppää mitään, mun äiti löysi mut muistilta. Mut jätettiin lapsen siihen, kuulemaan joku romaani. En mä tiedä siitä, mut musta tuli vaan tämmönen podari. Niinku Fox Decker, Identisis kaksosis. Äijä se Danny DeVito. Ja sehän saa vähän hikoa, mutta näin se menee. Check it out. Sitten on vähän geeliä tukkaa. Niin täysin tekasin. Check it Danny, MC Rudolf, check it out, ja sus voi tulla mun granny ja näni, eli mun lapsen vahti. Mä tuun tänne näin ja vitsi kaikki nyökkää tasa tähän tahtiin niinku jäbäkin. Näitä hyvää esimerkkiä. Ois menettänyt tuo Rei Kasino jokaisen sun pelimerkin. Sen takia on vitsi sun viimeinen omaisuus on päällä. MC Rudolf, sä tiedät, että kova luu on täällä. Check it out.